Ristintie.com. Late Johansson jälleen kerran. Taas kerran, vanha tuttu. Niin, puoli vuotta on mennyt siitä, kun viimeksi juteltiin ja sulla on tapahtunut monenmoista siinä matkan varrella. Joo, mä oon Tavon talossa, että 2 vuotta meni Kuopiossa, nyt mä oon Naarajärvellä. Joo. Missä on ihan, ei mikään hotelli ole, mutta niinku, ei ole mitään valittamista. Niin. No, että jälkiruossakin on välillä mansikoita. Oho. Niin. No, mutta kyllä se entiseen verrattuna on niinku paremman tason hotelli. No on se silleen, että oma kännykkäkin saa olla, tosin talon kännykkä, mutta oma liittymä saa olla käytössä ilta kello 23 asti. Aha, okei. Okay. Se on niinku se, omaisten kanssa voi soitella sitten iltasi jo. Joo. Treenaamaan pääsee, on kunnon salit ja vehkeet. Ja joo. Uimaan pääsee, rantasaunat on ja grillit on, puugrilli ja kaasugrilli. Ja joo. Makkarat vielä joutuu itse ostamaan, mutta no muuten niin, joo. Mutta joo. No sä oot nyt täällä, ja me ollaan täällä Ex-Criminal Day-tapahtumassa, mikä on mun mielestä, onko tää Suomessa ihan ainutlaatuinen? Tää on varmaan nyt ainakin ensimmäinen kerta tämmönen, että ja tossa oli, nyt taas näyttää tulee porukkaa, kun ilma paranee, mutta joo. On tässä varmaan tuhansia mennyt läpi ja ohi. Ja joo. On tuossa muutama äijä ja nainen halunnut tehdä parannuksenkin, että sitä varten tässä liikenteessä ollaan. Kyllä, kyllä. No onko sillä siitä merkitystä, kun on konnat täällä todistaa? Niin? Ei kai sillä, mehän kaikki, jos on ei semmoinen konna, joka ei usko ratkaisua tehnyt, niin ei se voi mitään todistaa. Niin. Jos on uskova ihminen, niin voi todistaa tietenkin kaikkea. Ja kuka vaan, jos on uskossa, niin ei se mitään kysy papereita eikä konnaa. Mutta Ex-Criminaleissa on tietenkin pääpaino, niin kuin, että on konna, että entinen konna siis. Että niin. Täällä on paljon. No, Antti Saini, jota edelleen korostasin, että kaveri on tosiaan, mä oon ollut kirjeenvaihdoksen kanssa tässä muutaman vuoden, niin 44 sotavuonna oli, kato, Keravalla, niin oli vähän erilaiset pöpöröt siihen aikaan varmaan. Joo. Siinä on kaveri, kun on tehnyt yli 50 vuotta vankilatyötä, eli 2000 vankia on antanut elämänsä Jeesukselle hänen aikanaan. Joo. Suurin osa vielä niistä pysynytkin uskossa. Että joo. Ja sitten vähän muutenkin erikoinen se tarina, että mies yritti dynamiilta räjäyttää ensiksi itsensä. Niin, mä en tiedä kertoko se siinä, mutta ensin se yritti hirttää itsensä 2 kertaa, mutta naru katkesi. Joo, ja sitten dynamiitilla. Joo. Joo. Mutta herralla oli toiset suunnitelmat. Kyllä. Niin, oli. Niin sama se mullakin oli. Mulla oli tarkoitus, kun olla 42-vuotiaana huumeisiin niin kuin Elviksellä, kun mä olin Elvisfani. Niin 3 päivää ennen kuin mä täytin 42, mä tulin uskoon. Joo. Että tarkasti on kaikki suunniteltu sunkin elämässä. Niin, varmaan. Tuossa on tullut profetioita ihmisellä. Tuossa yksi toi, jossa kirjallisen oikein semmoisen profetian, mikä se oli saanut mulle. Olen aikana lähettänyt tuonne Kuopion vankilaan pastorin kautta, niin toi nyt sen printattuna, niin kuin, että kun minä kun vapaudun, niin mut kuulemma otetaan siitä heti niin kuin, ilman mitään valmennusta niin hengen työhön käyttöön. Että joo. En tiedä, niin mä oon vähän itsekin kokenut, kun en mä tiedä, että mitä kouluja tässä nyt pitäisi käydä, että kelpaa todistamaan, että joo. Eikä siinä mitään pätevyyspaperia tarvitse. Ei, niin. Minunkaan mielestä oikein hirveän pitkiä kouluja. Niin, että tietenkin en mä nyt mikään asiantuntija Raamatun suhteen ole, mutta kyllä mä sitä päivittäin tutkin ja luen. Ja lähinnä tämä mun tarina niin kuin on se, millä tässä mennään. Että joo. Nämä linnanjatket, just nämä nykyiset kriminaalitkin, että ei ne voi tulla mulle sanomaan, että ne tiedä, että mä en tiedä mistä mä puhun tai mä en tiedä millaista on olla konna. Että joo. Mä oon nyt syksyllä ollut yhteensä yli 20 vuotta vankilassa, että kyllä mä sen maailman tunnen aika hyvin. Joo. Mä oon aloittanut 82. Joo. Hauskaa tässä on se, että aina kun me tullaan tänne Helsinkiin, niin me ollaan tuolla Katajanokalla yötä ja mä oon ollut siellä ekan kerran 82 16-vuotiaana. Siellä on ne alkuperäiset portaat vielä jäljellä ja kaikki aika jännä paikka. Että joo. Tuli muuten tuossa toinenkin semmoinen yhtäläisyysjuttu mieleen tuossa äsken, niin ootko koskaan laite ajatellut sitä, että siellä on nyt yksi kuuluisa huumepoliisi on syytettyjen penkillä ja sulla on tuomiota nyt luultavasti vähemmän kuin sillä kaverilla on edessä jäljellä. Niin, sä pääset ennen siviiliin kuin sä äijä. Joo, mähän kirjoitan Alipin kolumnia, niin mä ajattelin ottaa kantaa siihen huumepoliisipäällikön juttuun seuraavassa kolumnissa. Että itse asiassa ne piti tähän päivään mennessä ne syytteet nostaa, että siinä on niinku 4 törkeätä myrkkyä ja kaikkea muuta, niin yleensä huumepoliisin päällikkö tekee huumausen rikoksia, niin sille kuuluu kyllä mun mielestä ainakin maksimirangaistus. Joo. Että niinku on tässä muutkin saanut maksimit, niin miksei hän sitä? Ei. Okay. No vähän rankka juttu, mutta minkäs teet? Itsehän on sen valinnut, niin ei.
Ja tokihan me kristittynä toivomme hänelle samaa armoa, pelastuksen armoa. Kyllä, kyllä. Kyllä niin kuin mä aina sanon, että Breivikkikin Norjassa, niin jos hän oikein tulee synnin, tuota tekee parannukseen, niin en mä usko, että sitä ikinä vapauttaa, mutta kyllä se taivaaseen pääsisi, jos se oikeasti uskoa tulisi. Kyllä. Ei no se, se ihan sama, että onko tappanut yhden tai monta tai mitä tehnyt, kun se armo kuuluu kaikille. Mutta se pitää oikeasti katua ja tehdä parannus. Joo. Ja uskoa evankeliumia. Kyllä, kyllä. No se on mukava kuulla, että sulla suunnitellut sen, kun vaan paranee ja Herra vie eteenpäin ja tuota, niin kakku lyhenee ja kuntokin, et sä viime kerrasta oo lihonutkaan ainakaan yhtään. No en mä, mulla on se vähän... Välillä vähän olit oikeammassa kunnassa. Mutta... Niin, kun mä sairastuin vähän. Joo. Niin, tota, nyt on semmonen reilu 100 on paino, että tässä se on pysynyt 103-104. Ja mä oon nyt ruvennut voimannostua treenaamaan taas, niin tarkoitus mennä ikämiesten SM-kisoihin joku päivä vuosi. Aha. Minkälaisella yhteistuloksella siellä pärjää? No, mä tänä vuonna saatiin 600 yhteistuloksella klassisessa voimannostossa eli ilman varusteita, niin mun saadessa S-bronssia. Elevä. Mulla on siihen täydet mahdollisuudet ensi kesänä. Onko tullut mitään palautetta näistä? Kyllä sieltä tulee aika rankkaakin palautetta. Tulee, niin, että ihmiset kaikki ei tykkää. Joo, kyllä ne melkein asettuu tuomariasemaan järjestää, mutta kyllä tulee hyvääkin, mutta enimmästään tulee sellaista, että ei tuolta ikäänä kannata päästää ja se usettaa kaikkia ja heti tappaa, kun taas pääsee. Tuutte näkemään, että tässä on mun ase tätä nykyään, että tällä mä lyön päähän korkeintaan. Joo. Asetta en tule ikinä enää kantamaan. Jos en joudu sitten sotaan, kun mut on vapautettu rauhanajan palveluksesta, mutta jos Putin hyökkää tänne, niin ne pistää mun taseen kanssa tuonne rajalle, niin sit on eri asia. Joo, mutta eikö sekin ole 50, eikö se 4-5 taitaa olla se, ettei tarvitse mennä enää ollenkaan palveluun. Kuitenkin, niin en mä, jos Niinistö käskee, niin otan aseen, muuten en ota. Joo. No. Tai kuka sitten ylipäällikkö sattuu olemaan. Joo. Selvä. Siunausta ja tätäkin kattoo taas siellä. Kyllä, ja sitten näille, monet näille katkerille arvostelijoille, että ei pitäisi vapauttaa eikä mitään, niin tekin olette saaneet elämän lahjaksi ja pitäkää sitä hyvää huolta. Elämän tarkoitus on löytää Jeesus ja tulla uskoon, että mä uskoisin näin, että mä oon huomannut tämän jaon niin kuin silleen, että ne ketkä ei ole uskossa, niin ne on niitä, just niitä arvostelijoita ja tuomitsijoita, että on niin helppo tuomita, että, mutta niin kuin Jeesus sanoi, että kuka heittää sen ensimmäisen kiven, että kaikki me ollaan syntisiä Jumalan kirkkautta vailla, että me tarvitaan sitä armoa jokainen. Jumala vihaa syntiä, mutta rakastaa syntistä. Näin se vaan menee. Kyllä. Eikä ihmisiä ole kuin yhdenlaisia syntisiä. Amen. Ja Jumalahan se pelastaa, ei toiset ihmiset. Kyllä, kyllä. Eikä mä itse asiassa suuren yleisön hyväksyntää tarvikkaan. Mulle riittää, kun Helsingin hovioikeus vapauttaa ja Jeesus pitää mut taivastielle, niin se riittää mulle. Niin. Kiitolla teen. Jumalan siunausta. Samoin. Joo, kiitos. Moi moi. Moi moi.